No niin, morjesta taas. Junaksi Jani Valttikoda, terve. No niin, tässä on taas videon hetki ja ei muuta kuin kiitoksia kaikki, jotka näitä videota seurailette. Nämä on minun yksi tapa tavallaan tuoda omaa yritystä ja sitten tämmöistä tietoisuutta, omaa asiantuntemusta esille teille ja toivottavasti nämä on teille mielenkiintoisia seurata. No nyt teemana kustannustietoisuus. Se on semmoinen asia, mikä tässä rakentamisessa on valitettavan tavallisesta, että niin joo, rakentamiseen hyväksytään tavallaan se, että kustannukset ylittyvät. Se on kyllä jännä teema, että no tietenkin kustannukset lasketaan ja tällä tavalla sitä arviota tehdään sinne varsinkin pientalohankkeisiin. Niin, mutta kyllä mä näen itse tärkeänä, että mun tehtävä on ollut vähän niin semmoinen rakentaja, semmoinen valmentaja, että sulle annetaan tämmöinen resepti, että tässä sun hankkeen kustannukset on, mutta ne on tehty näillä lähtöoletuksilla. Ja tavallaan valmentaa siihen, että mitkä niitä asioita on, millä näihin kustannuksiin vaikutetaan, että sä pystyt jopa tämän kustannustason paremmin alittamaan. Eli liian tiukkaa budjettia, kun yleensä niitä lähdetään tekemään ihan liian optimisesti. Että kyllä naapurinkin onnistuu ja kyllä minä olen, minä kyllä varmasti, mulla ei varmasti nämä kustannukset tule yllättämään. Ja se on kuitenkin sitä, että niiden edessä saa olla kyllä sille aika nöyränä ja sitä jaksamista pitää olla siihen kilpailutukseen ja vaihtoehtojen hankkimiseen ja katsoa, että mikä se oma laatutaso on missäkin vaiheessa. Ja sitten sinne pitää sitä tavallaan se pitää olla silleen turvallinen se kustannustaso, mikä siihen määritellään, koska niitä hankintoja tuskin varsinkin pientalohankkeessa ne tehdään siinä rakentamisen aikana usein. Mutta ne on mahdollista alittaa, mutta on mahdollista kyllä ylittääkin. Mutta tämmöinen asia, mikä mulla on nyt ollut tässä pinnalla. Ja tosiaan niitä valintoja on satoja siellä matkan varrella, että niitä tehdään ihan se suunnittelupöydällä ja se on oikeastaan merkittävin. Ja sinne annetaan jo niitä vaihtoehtoja, mitä siinä tehdään ja sitä tavallista laatutasoa aletaan siinä ja lyömään vähän kiinni muun muassa ikkunoiden ja sitten niiden sisätilojen osalta. Mutta joo, no tämmönen asia. Katsokaa mikä täällä tuli postista. Tadaa! Tämmöisiäkin nyt opittu tekemään. Näitä laitetaan tonne tien varteen sitten ja pyritään tuomaan työmaalta aluksi osittain noita mainoksia, että nämä on kaikki itse rakennettu nettisivut ja kaikki tämä toiminta, miten tätä hommaa täällä pyöritellään, niin saa siinä monennäköistä osaamista harjoitellaan, mutta on tämä silleen toistaiseksi ollut ihan mielenkiintoista tämä yrittäminen, että erittäin kirkkain mieli eteenpäin. Ei muuta kuin kiitoksia. Tässä tämmöinen lyhyt video. Ja ei muuta kuin lähtekää kanavatilaukseen ja tykäkkää ja ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Päivä.